Joo. Tämä on vähän kuin ei tänään. Yhtään on löydetty kanavia. Menee. Sitä mä en tiedä, onko se tuo oikeassa. Ei taida olla saatana, kun se menee kumpaankin. Kumpaankin reikää kuin reikään. Tuolla perkele. Tommottelu. Sieltä tulee mulle nettikin vielä joskus vielä. Ja siellä on jo 100x10. Äläkäkä vittu sanoa, että miksi vittu se on? Jumalauta! Ei oo nettiä vielä tuolta! Ei oo ku kuistuneet kukat perkele, kun niiden kerran viikossa kastaneet. Vittu. Vois laittaa muuten kukkiin vettä täällä. Ei oo, hei noin, katsotaan sitten viikonloppuina, joo. Joo, katsotaan, katsotaan siellä vielä. Tuo tulee netti, Elisa perkele. Vittu. Mun tarkoitus olisi laittaa tosta noin, niin toi tarkoitus laittaa ihan eri paikkaa. No nyt kaksi, kolme liittyy vai kaksi. Se isompi 3.2. Tähän. Tästä vanhasta koneesta, tuplaydinkoneesta, uusi SSD-levy, se siihen viereen. Ja johonkin sitten vetää, kun mun on täällä tämmöitä jakohommia. Vähän tämmöisiä kierteillä olevia. Sitten siinä on lisää vahvistimella. Viherhaus ei tämmöitä ymmärrä mitään. Sitten vielä vähän tommosta. Niin, pari kolme telkkaria, no onhan tässä noita paketteja. Siinä on video, TV, vittu. Ja kanavia ei löydy. Täällä on lisää kääntöpalikoilla. Tää on niinku normaali ja parempi varastus. Mutta perusmallista pykälä parempi vittu. Ja niitä on vielä tuo kassissa lisää, muovikassillinen. Joo. Ja. Toi käyttöön. Mikähän toi on 22 tuumanen. Ja tuolla toi 32 tuumanen HD-reäly. Akku latautuu. Hyvää vauhtia. Koska viimeksi mä otan yhtyä muuten esitteli. Kattokaapas sen, niin vieko toimii. Täyttää häkää. On hyvä varaava lamppu. 5 € plus korjaus itse oma aika. Tämmönen. Joo. Mä jään tässä sitten kattelee tätä uusista virittelystä. Se ei kyllä toimii. Sieltä kyllä noin pikkudiodit mä katsoin. Aika alimittaiset on. Siinä on toteutettu tasasuuntaus. Ja toi konkka on pullena, se voi tulla silmille koskaan, vaan sitten kun se pihahtaa, niin sylkee kivat nesteet. Ja. Kyllä, pate saa kuntoa aina kun vaan huvittaa. Mutta kun niitä on niin paljon, ei tarvi kaikkia. Sitten mulla on 2 laatikollista uutta Elisan digiboksia. Tuolta viihdettä. Noita on pari kappaletta ja yhdessä paikkaa vielä paketillinen noita. Että kyllä tässä pärjäillään. Tää onkin tuttu. Terveisin Antille. Koskee tota. Jaha, jos mä nyt sen vielä vaihtasin. Sitten kaapeli. Kuumaa karmaa ei kannattu kaapeli se koskee. Ja kyllä se mihinkään metelläihin. Vittu, mä Intissä saa tällaisen tosi. Totesi Lahden Hennalassa 95 vuonna. Vittu, niin kuin se on kunnioinut pesäpallolla maailman vähän. Eikö tää nyt tänne me? Onks tääkin nyt rikki sitten? Voi vittu. Sitä mä en tiedä, onko tää piuhakaan oikein näin. En mä jaksa, saatana. Kun toi oli rikki toi piuha jo kerran, kun mä
Viltemasta ostin köyhänä päivänä perkänä, niin mittasin vaan, kun ei tuu kuvaa vittu vitullakas saatana, niin eihän siinä ollut yhteyttä. No enten kumpi pää poikki, mä menin kummakin ja menin uudet liittymät. Ja Harrille terveisiä. Testit vielä odottaa. Ja kekkerimiehelle terveisiä kans. Täällä ois. Nopein saa. Pannaan piiloon. Näin.